pettää itseäni ja häviä. No tämähän se on reilu, kun joutuu täältä nurmikolta. Niinpä, niinpä. Siitä pääsee itseasiassa oikaseen sitten, kun lähtee nurmikolta. Joo, täältä ihan etukulmasta on huonoin mennä tämän takia. Joo, mä aloitin tuosta etukulmasta, tästä mä aloin. No niin! No mitä vittua täällä? Tää meni just edellinenkin alku. Hei! Noi on yllättävän kestäviä nuo paalit, mutta tiesitte. Joo, niin ne näyttää olevan. Tuomo on koko ajan tossa ees. Jäin ihan tahallani viimeiseksi, nyt mä oon toisena. No vittu, kun yritin kentä autaa ympäri, niin koko ajan. Sä ymmärrät, että tää homma ratkaistaan siinä ekassa mutkassa. Ei se jäähän viimeiseksi. Tärkein eka mutka. Tää on valkoisella, onks toi makea? Makea on valkoinen, joo. Ui vittu, mitä helvettiä? Pikku se lähti poikittain. Tää on vähän tämmönen auto. Mitä vittua täällä tapahtuu? Nyt perkele ajakaan nyt se jotain saatanan linjaa. Nyt ja nyt tääkin tää siinä takana. Voi paska tässä. Kyllä tänne kolme autoa. Tässä on vähän ahasta jo. Varjo. Mitä? Ja oi. Tuomo tulee sieltä ja vittu. Varjo, teisikö että sun striimi tulee vähän jäljessä? No yllättäen se striimi tulee aina vähän jäljessä. Tulee aina. No vittu, kun ei tää auto enää käänny niin hyvin saatan. Ei vissiin siinä ekassakaan mutkassa. Ui vittu, täällä on... No ei. Tällään mutkana. Käänty. Ei käänty. Tuu, kun on näitä Maken tekemiä, niin aina pitää kääntää kameraa pikkusen ennakkoon sinne kurviin, että näkee, että tulee siihen perhana tynnyri vastaan. Muikistaa perhe sulta hiukan, aina kun kääntyy. Joku. Meikä eli seinille. Sorry. Sorry. Sori. Tuo oli kyllä aika helvetyttä. Mikä vittu siinä keskellä tiet oli? Ottaanko sen dialikseriäkin tänään, se on sinne samaan reikään? Se on ollut hieno kokoontuminen siellä. Tää mun auto on kyllähän rusinalla. Siellä myy tulee silti sieltä ohi vittu lentää. Oh! Mikko, se oli muuten tiukka se mutka, kun auto oli välillä ilmi. No vaihan nyt vaihetta, herra jumala. Mitä täällä on? Täällä on ylläreitä. Ai jaha! Sitä käytetään oikoreitteen. Ui, sori. Make sano, että siitä pääsee niin kokeen. No niin, just karmaa perse. Oi vittu! Mä yritin väistää just sitä kantaa, mihin se peruutin. Oi helvetti. Tää on mennyt tosi hyvin tää kisa. Joo. Tuossakin niinku mikä tuuri, että mä käännän sua just silleen, että sä vittu pysähdyt 100 puolella. Ei vittu kun lähtee perä koko ajan alta. Joo, tää on vähän paha siitä tää auto. Tää tekee aika yllättäen tätä perseen irrotuksia. Varsinkin kun kääntää vasemmalle, niin lähtee perä vähän alta kuin kamperit vinos. Hyvä on. Kunnolla voi kamperit. Kamperit ja kasterit sekasi. Kasteriakin vielä. Kaikki. Meillä on kaikkea näissä autoissa. Oh. Väärän värinenkin. Väärän värinen. Mä sinne parempi tuo kamperspeisen. Katso kansa alla, niin pyörii hyvin. Voi vittu. Tumma keho. Hitto, meikä on täällä pikkusen niinku jäljessä. Eikö tää vissiin niinku onlineiskin, tai siis täälläkin ton animaatio, jos törmää tuon perään, niin tää kääntetään etu. Joo, kyllä. Se vaan koko ajan tökkinyt sun perässä. Sä hiipasit tähän, niin tää piti vaan pyörät linkkuun. Suoraan tolppaan. Nyt tullaan nimittäin kaasupohjassa. Mä oon taas täällä sun perseessä kolis. Oi. Ennen kuin tulee tommoset mikrostuttari, näyttää niinku FPS näyttää yli kuulla. Siellä vähän joku on täällä tiellä! Joo, meillä on Findogamer, meillä on tosiaan rantarallit käynnissä, niin... Tää on ihan tarpeeksi perseilyä tääkin, kun vetään näitä kisoja. Ketsuppi toimi! Tervetuloa katselemaan. Älä toimi, ei ketsuppia, enemmän sinappia. Tulihan se ensimmäinen voittaa.
tasaisesti kakkosena ja kolmosena, nyt se voitto tuli. Voitit sä? Kyllä. Congrats! Make voltti oli kyllä hieno. Se vaan lähti siitä tota jalkakäytöstä. Ei vittu! Pikkusen pysähty tiukkaan tohon saatana rengasvalliin. Hei ja kiitos follow vittu Pinto Gamer. Aakeli. Varminkö on vettä missään lähellä? Aini se olisi taas. Muisulla maaliin. Kerkeet sä hyvin vielä maaliin? No, et nyt enää varmaan. Saman tien vittu. Tutulla tuomotyylillä saman tien kun menin sanomaan jotain. Ei kannata sanoa. Legendary. Huhhuh.